Olen Maija Kantelus, 33-vuotias tammelalainen. Muscle Madnessin myötä olen saavuttanut kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin. Olen itseni tyytyväinen. Se, mitä pitkään kaipasin, eli kehitystä salilla, niin tulokset on noussut, lihaskunto on noussut, rasvaprosentti pienentynyt. Eli oikeastaan kaikki se, mitä lähdin hakemaan. Ylipäätään ihmiset on ollut hirveän kiinnostuneita. Ja yksi hyvä esimerkki siitä, että paikallinen poliisilaitos on pyytänyt mua heille personal traineriksi, mikä on aika mielenkiintoinen tarjous. Ja Muscle Madness on tuonut paljon hyviä asioita. Opin treenaamaan tavoitteellisemmin, vaihtelemaan treenejä, tekemään liikkeet oikein ja opin syömään oikein, syömään tarpeeksi. Kovaa treeniä.